Kakkakikkare Oy:lle jälleen. Kakkakikkare Oy:llä ollaan jälleen kerran. Tämähän oli minun auto. Joo. Mitä oli siinä? Joo. Ei, kun siis toi oli yhteinen. Eli niin se oli sun auto, joo. Koska sä olit poliisi. Hulk. Meillä ei ole vielä hirveästi niitä autoja. Hulk. Ei ollutkaan. Eipä selvä. Meillä ei ole vielä hirveästi niitä autoja. Hulk, Iron Man. Kuulitko? Joo, ei meillä ole, siis tosiaan meillä ei ole hirveästi autoja, mutta tarpeeksi. Niin, aina mä teen tuon mun oman tyypin tänne. Mutta mitä voi mietellä? Mutta on vaan läski. Ajeta leviä piilo! Nyt minulla on erikoisukko. Tämä on Kakkakikkare Oy:n perusmies. Nyt on Kakkakikkare Oy:llä hyvä ajelu. Ei, mun Kakkakikkare Oy auto on hajonnut. Nyt katoppa, kun lähtee linnassa. Levi, olen jälleen juvissa. Ota, älä, mä tuun auttaa. Et hei, muuten mä näytän ensin yhden glitchin. Mä haluan poistaa. No rehäydä se. Minä haluan bussin. No mähän sain bussin. Bussin ensisilmäyksellä. Ei ole rakkautta ensisilmäyksellä, vaan bussi ensisilmäyksellä. Se oli varmaan mun 3, mutta ihan sama. Kakkakikkare Oy. Täällä haisee savu. Se haisee, mä tiedän. Hyi, täällä haisee kakka. Kakkakikkare Oy. Ei onko ne liha tulee? Harmi vaan ei. Valitettavasti. Missä sinä oot tulossa? Kissalla. On jumissa. Tuu auttaa. Tule auttamaan minua. Minulla on tämä minun typerän bussin kanssa ongelmia. Minä räjään. Mulla on tän Mitä typerän idiootteja jaksaa? Mulla palaa Mistä sä muuten vaihtuu tyypin? kolmiopohjasta. Mä en pääse tässä pois, tuu auttaa mut. No venhaa hetki, mä lennän sinne. Mä en pääse pois. Apua. Tule auttamaan minua. Tämä idiootti lentää vaan ylös. Mä oon jumissa. Mä en pääse pois täältä kyydistä. Katso parempaa kulmasta. Onko siellä joku muu nappi? Ei se oo kyllä mikään muu. Kattokaa. Kattokaa, hupsita karkkanappi. Ei se oo mikään Hei muu. varo! Mä en näe ite. Mikä sinulla kestää? Minä on tulossa sinne. Mikä kestää? Missä kohti siellä on? Mikä kestää? Katoppa kartat. Mikä? Mä lennän koko ajan sua No päin. tossa on toi minimappi niin. Mikä kestää? Mikä kestää? Mikä kestää? Mikä kestää? Sinulla kestää ja ilmeisesti. Minä olen tämä bussi täällä alhaalla. Näetkö? Laskeudu Udipo. Nytkö? No laskeudu ja ajat sitten. Nyt mä Kato meni. laskeuduin. Et sä saa laskeutua kunnolla. Sä oot huono tässä pelissä. Tiedän. Voisitteko arvon rouva räjäyttää minut? Ja ohi meni. Ammu sille sun ihmeen säteellä. Noin, kiitoksia. Kato, mullakin on tämmönen. Sitten kato, mulla on tämmösetkin. Tuf. Mullakin. Mutta mä en osaa lentää. Se on ihmeellistä. Katso, kun minä ammun tohon kohti. Pussi! Elä aja! Elä edes ajattele. Aja! Mä teen hienon glitch. Glitch. Haittaako jos mä räjäytin sen? Mitä sä
Otaisitteko? Kato meidän kommentti. Hajonnut. Tää... Vaikka otin. Moi!